Tervepä terve, me se nimi on Jonne Loks ja tervetuloa uuden videon pari. Tämä video aiheena on, että korona 8/30. Jou. Ajatella pian tai jo ohi täällä YouTube-puolella, mutta Instagrami voitti sen tämän projektin. Joo, mä piti äsken pienen tauon yön takia. Joo. Mutta ei sen siinä sen enempää. Joo. Jop, aloittaa live-striimiin. 30 minuutin kuluttua Minecraftia vanhassa maailmassa. Ok. Taas saatiin yksi YouTube-video latautua YouTube-ensiesitykseksi. On kiva tehdä näitä ensiesitysvideoina. Vai porukka luuleekin, että tää olisi live, mutta ei ole. Koronan livekin pitäisi varmaan tehdä valmiiksi. Sekin on pitänyt tehdä tai jotain tällaista. Aloitetaan huomenna tekemään sitä. Joo. Näin koronamologi ohella. Mä miettisin sitä, että mitäskö se on joku päivä koronateema. Nen video taas. Tai en mä tiedä. Juu. Kyllä.
Ajatella nyt jo sunnuntai. Helmikuuta. Että joo. Huomenna on taas uusi viikko ja uudet kujet. Et, joo. Miten toi se olisi irti tuosta, että se ei ole koko ajan tiellä? Ei tarvinnut aion rakkaa sitä. No hyvä. Mutta joo, tää video taitaa olla nyt tässä se on maru. Tilaa kanavani nimeltään Jonttu Loks, ei mitään muuta.